vastarintaan! Tää siis hyvä. Nyt oli ihan jees. Retu, se on kyllä niin, niin semmoinen empaattinen kaveri. Se pystyy jotenkin niin kuin asettumaan toisen ihmisen niin kuin sijaan ja näkemään sen toisen ihmisen tuskan ja myöskin ilon. Ja jotenkin Retu on sellainen, että se osaa tuoda niin kuin toisista ihmisistä niiden parhaat puolet esille sillä omalla positiivisuudellaan. Joo, kerrot ehkä meni kohtalaisesti. En mä ole varma, menikö ne ihan kohdalleen, mut äänet oli mun mielestä, joo, täytyy vähän eri äänellä kans, se oli jotenkin, ei oikein lähtenyt. Mä yritän uudestaan. Retusta hehkuu semmonen välittäminen ja semmonen, että tästä mennään, vaikka välillä on vaikeeta, niin tästä mennään. Vastarintaan! Tarvitaan vain yksi! Vastarintaan! Tarvitaan vain yksi! Retu vetää kyllä varmasti nää hommat. Se on äijä. Se oli siitä. Entäs nyt tuntuu? Ihan hyvä. Ei ihan mennä 8. Pari häkin jäi vielä. Ja... Vai menikö monta pullolla sitten morfia? 7,5. 7,5 pullollista smurfilimsaa. Vähän vajaa 8 litraa siis. Ei kun 13 biisiin. Ja... Vähän vajaa 4 litraa siis, niin. Paljon siinä nyt meni sitten yhteensä yksi studiopäivä ja 7,5 pulloa smurfia. Puolitoista päivää. Ei mennyt edes puolitoista päivää. Me aloitettiin puolen päivän jälkeen. Niin just. Yksi no, aika. On muuttunut vielä vihreäksi. Niin. Minkä värinen kieli on? Kyllä se vähän taisi olla vihreä. Joo. Parempi, ettei ruske. Ja mä nyt kuuntelen tuota Ördästä, tuota, tulee sellainen olo, että siellä on pappa smurfi, jos siellä niin hirveän vihaisena johdattama smurfeja kapinaan. Kyllä. Jotenkin niin hankalaksi tehnyt tää kaupassa käynti. Joo, tää on mun mielestä. Vie ihan kohtuuttomasti aikaa. Ne ei rakentanut sitä lähemmäksi. Ainakin 10 metriä matkaa. Mutta mitä se taas haittaa? Joo. Rakastetaan! Millä tavalla nyt pitää suutaa? Älä sitä! Samalla tavalla kuin huutaisit mulle, että turpa kiinni. Lippu. Pakko matkustaa on jonnekin. Konnarilla me elä sitä yks turpa kiinni. Turpa! Tarkoitan no niin, vaan sitä hyvä. Tyyliä. Laitetaan toi tonne. Elä sitä! Älä vain puhu sitä! Elä sitä! Älä vain! Puhu sitä! Elä! Saa nähdä tuleeks suotta. El Scorpio is ready! Ha ha ha!
No niin. Onko El Scorpio nyt ready? Mihin se tulee? Mun soi puhelin. Mulla sattuu mahaa. Käyttis. No niin. Ei tästä tullut yhtään mitään. Ai ai ai, koskee mahaa. No. Yritämme uudelleen. Niin sairasin taisi. Ei! Ei se liian muistelemaan, mitä tapahtui minuutti sitten. Sen rupesi naurattaa. Eikä valheita, ei. Aika hyvä. Joo. Se ei varmaan muuta tuu. Onnesko miksauspäivä? Myyjän mones. Haluaisin jo kotiin. Eikö etene? Mikä päivä? Nyt on varmaan torstai. Mä otettiin maanantaina miksaamaan. Tää on nyt mun 12 päivä täällä putkeen. Minun kanssa. Tosi kivaa. Tulee hyvä levy. Joskus tämmöstä. Te kaikki muut saatte jotain. Minä olen täyskukaan valmis. Sitä! Kuka siellä kiekin? Ei minä ainakaan ole! Elääkö Eero siellä kiekin? Elää! Sitä! Se tuli niin melodisesti, että minä niin melodisesti osaa vetää. No mennään. 2, 3. Elää! Sitä! Älä! Voi! Puhu siitä! Elää! Sitä! Älä! Voi! Puhu siitä, älä sitä, älä voi! Puhu siitä, älä sitä, älä voi! Puhu siitä, älä! Puhu sitä, älä voi! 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 Eikö toi voisi vetäväksi toinen ottaa vähän alempaa? Joo, no nyt se oli kyllä Eero, enkä minä. No eikä ole, minä mitään melodiaa vedän. No niin, niin masentaa. Jos me puhutaan, niin kuin se on. Ettei tarvii puhutaan, niin kuin sitä alempaa. Mun mielestä se oli. Okay. Älä sitä! Älä voi! Puhu siitä! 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 Välä! Sanoinko mä taas välä? Mä sanoin välä. Kava! Pungisti. Tää on niin vaikeeta. Kiitti. Kaverit pielessä just täällä kun on lähtenä.